aikuisena käynyt ensimmäistä kertaa Helsingin keskustassa. En uskaltanut tulla tänne. No, mutta ei se mitään. Perä vaan kertonut, että varman päälle vedettiin, kun tultiin Helsinkiin autolla. No, silloin ajettiin Itäkeskukseen parkkiin. Siellä 4 tuntia saa olla kiekolla, niin meivattiin se ja sitten tultiin metrolla. Käytiin vähän aikaa kaupoilla ja sitten mentiin käymään laittaa parkkikiekkoa lisää aikaa. Lähtikö koko perhe käymään laittaa parkkikiekkoa, niin kuin isä uhrata? Ei me kato, kun siihen aikaan pitää muistaa, että ei ollut kännykköä. Ai niin, se oli piti yhdessä. Piti koko perhe vetiin sitten metrolla siitä. Ei jumala, anteeksi mä nauraan, mutta siis onhan toi nyt ihan jäätävä. Miksi te ette jäänyt sinne Itäkeskukseen ostoksille? Oliko täällä jotain? Ihan kaiken rehellisyydellä mun on pakko sanoa, että kyllähän me ekat 2 kertaa me oltiin kanssa siellä. Mutta meille sitten myöskin sanottiin, että tosta pääsee siihen niin oikeesti sinne Helsinkiin. Niin tosta tuolla metro. Ja mä muistan, kun jännitti mennä sinne metroon, kun en tiedä mihin suuntaan pitää lähteä. Ei niin, niitä on 2 suuntaa ja sä voit mennä väärään. Joo, ei kannata. jokapäiväiseen katukuvaan pitäisi Helsingissä saada traktori. Ja jos mut valitaan kaupunginjohtajaksi, niin mä lupaan jokaiseen talouteen kaupungin puolesta yhden ilaisen traktorin. Koska mä haluan, että helsinkiläiset rupeaa käyttää traktoria. Myös kerrostalo-asuntojen jokaiselle asukkaan. Kyllä. Mulla on tällä hetkellä minä ja naapurin molemmat omistetaan maasturiauto. Ja me ei mahuta enää samaan katokseen, koska ne on niinku tehty 80-luvulla niin semmoiselle normaalille henkilöautolle. Nyt se vielä, kun meille molemmille lyötäis traktori. Niin koita nyt siinä sitten, hei, lyötää surkua. Mut sano, no tietysti sä oot Honda-mies, sulla ei ollut näitä ongelmia pitkä aika. Hei, meillä on tässä ollut monta talvea nyt kaupungissa. Jengi on paniikissa, kun tulee vähän lunta, parkkipaikat loppu. No kun sulla on tommonen massikka piassa, niin mä sanoin, että ei tarvitse paljon sääherralta kysellä mikä keli. Sä lyöt sen just sitä, että se saa helpottavaa. Et sä voit tulla yksinäinen näin. Lähti soimaan mieleen se Reittätin biisi, missä se tulee sinne ovelle. Siis se näkee sen tytön takana, niin kuin pojan. Kyllä, niin on näin näkö, mikä biisi on. Se on P. Come to your door, see you again, where you once stood, was an old man instead. Nyt vedettiin itsestä me ihan kiinni. Mä en ottaa muuten tehtiin itse. Mä en mikä sun piti ottaa mua lanteeseen. Ammattitaidolla myös kuokitaan mullat, sitä myöten perunat, kurkut, tomaatit ja muut maasta. Lypsetään lehmät, laitetaan karitsabileet bileiksi. Kyllä. Ja bileiksi. Laitetaan broilerit nippuun ja käydään hakee kanolta munat. Tänään Helsingin ydinkeskustassa aivan mielenvikainen traktorin mielenosoitus. 500 traktoria ympäri Suomen tullut tänne isolle kirkolle. Nyt, hyvät naiset ja herrat, ketkä olette pääkaupunkiseudulla, ottakaa lapset, menkää käymään oikeesti senaattorilla. Käykää katsomassa oikeesti, kuka tekee ja tuo ne ruuat oikeesti sinne teidän paikalliseen kaupunkiin. Just sä oot, näyttäkää lapset, nää on ne tyypit, ketkä oikeesti tekee. Se isi ja äiti itse asiassa vie työpaikan, nostetaan vähän halvempaa ehdokkaasta. Specsaversillä kaikki yli 60-vuotiaat saavat ilmaiseksi kokonaisvaltaisen näötutkimuksen, joka sisältää aina silmänpainemittauksen ja digitaalisen silmänpohjakuvauksen. Varaa aika poikkeamalla lähimmässä liikkeessämme tai osoitteessa specsavers.fi. Radio Nova. MTV Uutiset. SAK:n hallitus on hyväksynyt linjaukset Suomen palkkamallista yksimielisesti. SAK:n puheenjohtajan Lauri Lylyn mukaan ammattiliitolta vaaditaan vielä paljon koordinaatiota. SAK:n hallitus käsitteli aamulla eilen työmarkkinajärjestöjen